Metsä oli hyvä. Ciao, bye. Eli meillä on täällä tänään vieraana Joe Buddy. Sulla on takana pitkä ura, useita levyjä. Mä oon vasta alussa. Okei, sä oot vasta alussa. Kyllä. Ilmestynyt noin kymmenkunta levyä ja tuhansia keikkoja. Jotenkin niin, mutta se on mennyt elämää. Eli katse eteenpäin. Joo. Okei, mä ajattelin, että me voitais mennä. Mä oon jakanut teille kaikille, jos ei ole, niin etsikää käsiin ne tällainen Joe Buddy Top 50 albumisuositukset. Tätä ei ole nähnyt ennen teitä kuin meidän työntekijät ja tietenkin Joe Buddy itse. Ja torstaina näytin Aamulehden ja pitkälinen kriitikko Jussi Niemelle tätä ja hän katseli ja sanoi, että kävi tässä meillä asiakkaana, että katteli vähän aikaa listaa ja sanoi, että tästä pitää tehdä ikuisuusnäyttely tänne teidän osastolle. Että kukaan muu Suomessa ei voi niin kuin tällaisia levyjä valita tällä tiedolla. Ja mä ajattelin, että me hypätään tähän ja jutellaan tästä ja sun omasta musiikista ja mitä se tekee. Tässä listalla on 2 suomalaista levyä. Mitähän ne on? Onni Gideon Vintetti ja Tuomari Normi ja Tango Fani Manifesti. Miksi tämmöistä levyt? Se on oikeastaan aika kiva, koska Onni Kinnunen oli ensimmäinen steel-kitaristi, mitä ikinä kuulin. Hawaiian Rock vuonna 80 kesällä. Ja se teki suuren vaikutuksen. Musta tuli Onni Kinnunen fani. Sen jälkeen niitä on aika vaikea ollut saatavilla niitä, varsinkin LP-muodossa. Mulla on se yksi LP, mikä tuli joskus 80-luvun puolella pihalle. Harmi en ole ikinä päässyt näkemään häntä livenä. Se on vaan niin kuin aivan maailmanluokan soittaja. Hänellä oli sitten muutama solisti siinä uran varrella, ketä hän säästi erilaisissa yhteyksissä, muissa Olavi Virta ja Henry Thiel ja mitä kaikkea. Se on aivan kaikki se, missä kirja on mukana, niin se on ihan täydellistä musiikkia. Ja sitten myöskin tuolla YouTubesta löytyy hauskoja videoita, semmoisia aika anarkistisiakin, missä rikotaan vähän soittimia ja kaikkea tällaista jo kauanen Jimi Hendrixiä. Hän nyt kans niin kuin rakenteli näitä. Myöskin joo, se oli hauska, kun se hän on niin kuin radiosta kuullut Hawaiian musiikkia ja hän rakensi tavallaan niin kuin sen vain kuulemassa, radiosta kuulemassa perusteella rakensi niin kuin ensimmäisen steel-kitaran itselleen. Se oli, ja se oli itse aika lähellä sitä niin kuin lap steel-kitaraa. Sitähän tuli sellainen se ihan eka prototyyppi, mitä hän itse teki, että kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Entä Tuomari Nurmiolta aika erikoinen valinta tässä, kun on 50 lista, jos nyt tällaisia listoja tarvii ottaa, niin Tango Manifesti, onko tässä jotain samaa, kun ajatellaan vaikkapa jotain, mennään johonkin mustien musiikkiin tai johonkin Etelä-Amerikan, johonkin perulaiseen musiikkiin, onko tässä jotain saman tyylistä? No nimenomaan kun mä näin livenä tuon bändin, niin se vaan sillä lailla, että no oks, hetkinen, että tämähän on aivan mahtavaa. Tässä tulee kaikki Kuuba, ne vaikutteet, mitä mä oon saanut Kuuba-musiikista. Tässä on niinku tavallaan punkki, tässä on kaikki se semmonen, niinku, mitä ei tänä päivänä kukaan odottaisi tango levyltä. Siinä on kaikki ne elementit tavallaan. Mulla on semmonen niinku päihänpiittymä, jotenkin mä haluan tykätä semmoista musiikista, mitä tehdään tänä päivänä, mitä kukaan muu ei tee samalla lailla, eikä tekisi samalla lailla. Tavallaan. Ja Hande on, se on hieno mies. Edelleenkin nälkäinen kaveri tuolla maantiellä. Ikinä en tiedä, minkälaisen keikan saa Handelta. Se on oman tien kulkija, suuri esikuva. Mulla kävi tässä aika jännästi äsken. Mä kuuntelin, latauduin tähän iltapäivään ja kuuntelin sun tuotantoa ja sitten kuuntelin myös Little Richardia. Yhtäkkiä mä niin katsoin, että kumpaa mä kuuntelen. Little Richard. Mulla meni siis, mä luulin, että mä kuuntelin sua ja Little Richard. Miten sun laulut syntyy? Tuli mieleen tästä, että hirveästi kaikkia, onks nää, vaikuttaako nää vai kuinka sä teet lauluja? Mä teen lauluja. Et tee lauluja? Mä oon laiska. Mä annan niitten tulla. Ja aina kun tulee se idea, jos ei se kehity siitä, mä lähden metään kävelemään, niin yleensä lyrikat on valmiina, että mä oon tullut kotiin takaisin. Se on sellaista. Mulla ei mitään, mä en ole vajaa sen 10 vuotta, en ole kirjoittanut paperille sanaakaan. Mä annan kaikki niinku, se on tajunnan virtaa.
Se on yhteys ulkoavaruuteen. Sitähän se lähtee. Tuleeko jatkuvasti vai onko tämmöistä kausittaista? Tai ei, onko ei joskus, ettei tuu? Mä joskus toivon, ettei tulisi, koska joskus on semmoinen tulva päällä, että pitäisi tehdä töitäkin. Ja tavallaan siinä, että aikatauluissa pysyä. Kerran oli hyvä myöstyn yksistä treeneistä. Ja mä tulin pankista kotiin. Ja nyt kun mä olin lähdössä ovesta ulos, niin rupesi päässä raksuttamaan. Otin kitaran käteen, tein biisin valmiiksi ja sit en ilmoittanut pojille mitään, mä myöstyin vartin. Ja ei ollut mulle vihas ja mä sanoin, että itse asiassa mulla on hyvä syy. Ja ruvettiin heti soittaa sitä biisiä ja me saatiin valmiiksi. Tää on tällaista. Joskus saattaa, että ei tule puoleen vuoteen mitään, mikä on hyvä. Pääsee vähän nollautumaan. Monta biisiä on niin kuin varastosta? Varastossa 100? Siis, onko sulla varastossa leijumassa niitä? Siis? Levittämättömiä niin. Biisiä on pitkälle 200 vielä. Okei. Okay. Ja lisää tulee koko ajan. Että no siis ura on alussa todellakin vasta. On alussa. Joo, ehdottomasti. Jos ajatellaan tästä listalta, niin varmaan teistäkin kaikki tietää. Ja 60-luvulla, kun oli jotain, tuli rockia, niin kaikki tiesivät B.B. Kingin, Freddie Kingin, Albert Kingin, mutta sä oot kaivannut sieltä Eri Kingin, mikä sulla on tässä listalla, Earl King. Kerro jotain hänestä ja miten se on, niin kun, miksi juuri hän? Earl King on yksi kaikkein aikojen hienompia laulajalauluntekijöitä. Kauan ennen Bob Dylania, kauan ennen periaatteessa samoista lähteistä. Sehän teki biisejä, varsinkin 60-luvulla se teki hittibiisejä vaikka Kelle ja myöskin itselleen. Ja muun muassa toi Professor Longhairin Big Chief on se on aikamoinen biisi. Siinä muuten Earl King laulaa siinä alkuperäisessä versiossa ja viheltää. Professor Longhair ei soita muuta kuin sillä oli muistaakseni vasen käsi sidottu selän taakse vielä. Se ei saanut, sillä oli tietty arri. Ynnä muuta, Earl King, come on, Honey, let the good times roll, jonka Jimi Hendrix jätettiin. Se on ehkä kuuluisin Earl King kappale, mutta mä oon löytänyt myöskin semmosia demoja. Ja myöskin hän levitti Motownille 16 raitaa. Ne on ehkä parasta Earl Kingia. Niistä on 3 julkaistu yhdellä kokoelmalla. Ja ne on, odotan kuumasti sitä päivää, kun ne kaikki tulee pihalle. Se on, siellä meni New Orleansiin ja Motownille aikanaan ja osa jäi sinne hetkeksi. Earl King oli osa niistä, mutta Motown ei, niillä oli niin paljon muuta sinne hetkellä. Ynnä muuta. Mistä, etkö sä aika kauan kaivellut niin kuin tämmösiä, että mennään ohitte näitten B.B. Kingin, mikä on tietenkin huippuartisti, mutta niin kuin, miten sä oot löytänyt niitä jo ennen internettiä ja tällaisia aikoja? Mua kiinnosti löytää semmoista musiikkia, mistä kukaan muu ei puhu. Se oli mulle semmoinen, koska kaikki puhu Robert Johnsonista. Mulla oli 25 vuotta, että mä en suostunut kuuntelemaan Robert Johnson -levyjä, koska kaikki teki huonompia versioita. Ja niitä kaikki teki niitä. Tavallaan, että ei siinä ole mitään järkeä. En mä halunnut hukata itteeni siihen samaan suohon. Mä kuuntelin Lonnie Johnsonia, joka oli Robert Johnsonin suuri esikuva ja vielä parempi. Ja tavallaan, ja kuuntelin edelleen ynnä muuta. Että tavallaan, että se Jimmy Rhodes, jarrumies Jimmy Rhodes, pioneeri, laulaja, lauluntekijä, yksi ensimmäistä, joka levytti. Sillä on erittäin suuri vaikutus meikäläisen tekemisiin. Ynnä muuta. 20-luvulla, harmi kun levyjä tehtiin kyllä 10-luvullakin, mutta ei vielä niin täysillä. Tavallaan 20-luvulla alkaa jo löytyä semmoisia helmiä, mistä ei kauheasti puhuta vieläkään. Mutta siellä ne on teidänkin hyllyssä. Meidänkin hyllyssä on. Jonkun levyn esimerkiksi mä jouduin itse asiassa, ettei ole meidän hyllyssä. Täältä kyllä on monta levyä meiltä. Mata, Siku Araja. Siis mä tiedän nimen ja näin, ja kerro jotain tästä henkilöstä. Anteeksi, mä en kuullut sen. Anteeksi, tämän levyn nimi on Mata, Siku Araja, mutta Benny Moore. Benny Moore, joo, mä kuulin sitä teini-ikäisenä. Kaveri oli jostakin Etelä-Amerikan matkalta tuonut se LP, ja sehän kolahti kuin metri halko. Totesin, että tämä on Kuupan vastaus Olai Virralle, että aivan käsittämätön laulaja. Sitten kerran menin Dominikaaseen tasavaltaan omatoin lomalle ja löysin sieltä varmaan 10 Benny Mooren levyä. Siellä oli koko latinon musiikkikirja, mutta harmi kun ei päässyt Kuupaan asti. Hän kyllä kuoli jo 60-luvulla, mutta hänestä on, kun mä vielä jossain Havannassa on niin kuin seinä, talojen seinissä on maalattu hänen
kuviaan, ne on vieläkin siellä olemassa. Se on vielä suuri sankari. Se oli erittäin, erittäin vaikuttava yksi ulottuvuus äänen käytölle. Noinkin voi laulaa ja tota, täydellistä funk-musiikkia. Tuossa tuli tästä äänenkäytöstä mieleen. Nyt oli viikonloppuna Lahdessa Rudy Foster. Ai, se oli hyvä. Olit katsomassa. Aivan loistava. Se oli kyllä niin kuin... Mä ihmettelen, että oli sekaan aika loppuun myyty, mutta tavallaan, että tuon taas on laulaja. Hänellä on myöskin muuten CD-myyntiennätys, ehkä maailman ennätys yhden keikan. Hän myynyt yli 2000 CD:tä yhdellä Kanadan jazz-festivaalilla. Eli sen keikan jälkeen? Oman keikan jälkeen. Täällä voi Iran koittaa rikkoa tää nyt keikan jälkeen. Se on parilla levyä myynnissä, niin katsotaan onnistutaanko. Lähelle päästään joka tapauksessa. Voi ainakin yrittää. Voidaan yrittää. Joo. Kun hänen levyjä, Joubadin levyjä voi ostaa, mutta tuon Rudy Fosterin levyjä voi tietenkin lainata. Sä oot varmaan matkoilla myös soittanut ihmisten kanssa monien. Snooks Eaglin. Onko? Se on oikeastaan, mä oon sen verran nuorempi, että Jimi Hendrix kuoli, kun mä olin hetkinen 4-vuotias. Joo. Mulla ei ollut sillä lailla mahdollista mennä sinne kulttuuritalolle 1-vuotiaana aikanaan. Mä näin Snooks Eaglin, niin mä menin New Orleansiin 22-vuotiaana. Se on se mun Jimi Hendrix. Elikkä ihan yhtä hyvä. Ja se oli semmoinen satakieli, sillä oli joku 2500-3000 biisiä repertuaarista ja mitä tahansa saattoi tulla seuraavaksi. Tangoa, flamingoa, rytmän bluesia, bebopia, mitä tahansa. Se oli hauska tosiaan. Totesin vaan, että tavallaan mun elämä muuttui täysin. Sen jälkeen mä en halunnut niin kuin... Tuli semmoinen ajatus, että Eaglinistä, että se oli niin kuin hienointa siinä, että kukaan ei tiennyt, mitä tulee seuraavaksi, ees bändi. Ja bändikin joutui aika lailla oli varpaillaan sinne koko ajan. Se oli, ja ne bändin jätkät nautti siitä. Se oli hieno niin kuin nähdä, koska jotkut tykkää siitä. Mulla on vähän sama, tavallaan siitä lähti semmoinen, että mä itsekään tiedän, mikä on seuraava ääni, seuraava biisi. Ja antaa tilanteiden, antaa niin kuin tekeytyä asioiden niissä tilanteissa, niin kuin nyt. Nyt puhutaan ja puhutaan kunnolla. Joo. Puhutaan vielä pieni hetki. Haluaisitko sä itse nostaa täältä, muistat mitä olet laittanut, niin jotain tiettyä levyä, mitä sä haluaisit suositella heille? Mitäs siellä on siellä listassa? Täällä on kaiken näköisiä levyjä. Leos Five esimerkiksi löytyy. Ja... Aivan loistava. Se on semmoinen kissanfluusilainen klubibändi. Siinä on muassa David Sunburnin ensimmäiset levytykset, se oli sen Leos Fivein puhaltaja, fonisti, yllätys, yllätys. Se on semmoinen levy, että pistää sen soimaan, niin siinä ei basisti ja se on siinäkin mielessä kiva, että siinä on urkuri ja puolisektio. Ja Albert King on siinä myös viidellä biisillä mukana. COD-kappale musta löytyy siitä. Ja ne muuta sitten siinä on ihan kunnon jatsimeininkiä ja kaikkea siitä väliltä. Se Leo itse laulaa sinne pari biisiä. Se oli semmoinen klubibändi, Leos klubi oli siellä East St. Louisissa 60-luvun alussa ja ne säästi kaikkia staroja, jotka tuli sinne. Ja se vaan ei yhtenä päivänä julkaista mä sen vähän koosteen. Ja mä vaan kuulin sitä ja oli pakko hankkia sen. Se vie vähän niin kuin jalat alta kuuntelemista. Näistä löytyy suurin osa näistä levyistä, näitä kirjastosta varmaan löytyy levykaupoista ja muistakin paikoista. Muistaakseni Leos Fivea ei löydy, mutta voidaan tänne kyllä hankkia. Se on Acen levy, eli teillä on suhteet, mistä saatte Acea, mä tiedän. Joo, Ace Recordsin levyjä löytyy paljon kyllä kirjastosta. Okei, mutta jatketaan musiikilla. Haluaako joku yleistä kysyä jotain? Hyvä. Pestään. Ei kukaan kysynyt, kuinka paksuja kieliä käytetään. No ne voi kysyä siinä oli, kun sä soitat samalla. Okei, jatketaan musiikilla.